voimassa ja niitä kiristetään, sillä Venäjän täytyy noudattaa kansainvälisiä lakeja. Sosiaalidemokraatit puolestaan muistuttivat, etteivät pakotteet korvaa poliittisia ratkaisuja. Flashbang. EU täytyy olla myös valmis löytämään. Flashbang. Tukipuolueen johtaja, joka sanoi, että kun karkua sohaisee kepillä, ei pidä hämmästyä sen reaktioita. Helena, voitko jotenkin lyhyesti tiivistää, mitä tuo sopimus käytännössä tarkoittaa? Käytännössä todellakin tärkein on kauppasopimus, jonka lykkäämistä täällä Siitä lähtivät. kovasti. Tämä on Kes linkki tää on? Flashbang. Joo. Edellinen. Rastia. Huhhuh. Joo. Savallankainen meenä uudelleen. Flashbang. Jahas. Ja putki on taas tukossa. Miten se voi olla? Putkarihan kävi viime viikolla. Joku siellä on nyt. Joku tukkii nyt. Mikä se on? No, irtoakkos. Flashbang. Soitan putkimiehen. Kun lapsena on saanut niitä onnistumisen elämyksiä, niin kyllä se sitä kautta on tullut intohimo siihen puuhun. Flashbang. Se onnistumisen riemu, se tulee siitä oivalluksesta. Et kun sä oivallat jonkun asian ja siinä odotellessa, nyt mä sen keksin. Näin se tulee. Lopeta tuon saatanan ryystäminen. Tavalla, että se hyödyntää sun työn tekemistä ja että siitä lopputuloksesta tulee paras mahdollinen. Tunteella ja taidolla tehdään myös hieno ja täyteläinen juhlamokka. Tietysti Paulikin.